Moi ja tervetuloa tänne Etelä-Kalifornian Fontanaan ja me ollaan täällä Auto Club Speedwaylla. Tämä on NASCAR-rata, yksi legendaarisia Etelä-Kalifornian ja koko Amerikan ratoja. Ja tänään ajetaan ihan turistinen NASCAR-autolla ja hommahan menee siten, että tämä on tällainen Rusty Wallace-nimisen NASCAR-kuljettajan mukaan nimetty yritys ja tätä kautta on mahdollista olla tällä elämyksenä päästä itse ajamaan ihan oikealla kilpa-autolla. Ja mä oon muutaman vuoden vanhempia, on uudempaa, vähän tuorempaa ja vähän vanhempaa, mutta rehellistä V8 suoraa putkea ja kaasarikonetta. Me mennään tuossa kohta ilmoittautumaan, sen jälkeen koulutusta ja sitten päästään itse ajamaan tänne radalle ja sehän on tietysti huimaa homma. Tuskin malta odottaa. No nyt ollaan saada vähän haalaria ja kypärää ja kohta lähdetään sitten saada autoa sun muuta. Vähän tietysti taas jännittää. Noniin, ajot on ajettu ja näköjään siellä on ilmeisesti tullut joku kolari, koska hommat on seis. Ajo oli aivan mahtavaa jälleen kerran. Se on aitoa raakaa Amerikan meininkiä. V8, pauhaa ja ei ole mitään jarruavustamia eikä mitään muutakaan ihmeellisyyksiä, eli vedetään vaan. Aika paljon helpotti, että mä viime vuonna kävin kokeilemaan että tekan kerran ja nyt tokan kerran, niin osas vähän mitä odottaa tuolla ja näin. Mutta haastavin tässä on se, että kun meille tulee tuolta spotterilta, eli tällaiset, joka katsoo mun ajoa, niin tulee ohjeet, että mitä pitäisi tehdä ja tällaista, niin ei oikein mitään kuule ja täytyy toivoa, että sieltä tulee nämä oikeat ratkaisut, että milloin pitää tulla pois radalta sun muuta. Onneksi vauhti oli nyt sen verran hyvä, ettei kukaan päässyt mua ohittelemaan. Se helpottaa, kun noissa ei ole peilejä eikä sinne taakse näe mitään, ei pysty päät kääntämään. Tuijotti vaan eteenpäin ja hyvin meni. Jos puhutaan hinnoista, niin listahinta kolmelle kierrokselle olisi $199, mutta nythän se olisi tarjouksessa 99, eli aina löytyy näitä tarjouksia, ne kannattaa tsekata. Itse ajoin tuollaisen kuuden kierroksen setin, listahinta 399, nyt se oli 199. Siihen olisi voinut ottaa vähän parempaa autoa, mutta meni ihan tuolla perustason autolla. Kun pääsi tuolla mutkassa hyvässä ajassa kaasulle, niin sitten rupesi jo paukkuun vähän rajoittaa vasten suoraan. Sitten mä otin siihen päälle $75 vakuutuksen alennuksen, omavastuualennuksen, eli sitten maksimissa, jos tuo ruttaa, niin se olisi $1000. Sitä puuttuu autoin rivistä ja näki, että osa oli vähän pistetty teipillä kasaan, eli täällä oli ollut vähän kolareita. Ehdottomasti suosittelen kyllä kokeilemaan tätä. Kyllä tämä niin kuin perus Disneyland-setin voittaa ihan tälleen, ainakin jos on kunnon bensalenkkari niin kuin meikäläinen. Ei kai siinä. Turistihengessä vedetty NASCARilla. Nähdään taas uusien videoiden ja seikkailujen parissa.